Järkyttynyt Sannin päätöksestä. Miten se voi mukaan kieltää meitä osallistumasta ristiäisiin? Mä oon enemmän järkyttynyt siitä, että milloin sut löytää ex-miehen sängyn alta, milloin sen päältä. Vaikka sä just olit suostunut mun kosintaan. Uskon nyt jo! Mä olin Heikin huoneessa vain ajamassa sitä pois Helsingistä ja mun elämästä. No hyvinpä näyt onnistuneen. Tuoltahan se luikero taas luikki. Etkä sä voi jättää meitä rauhaa. Siitä tulisi vaan paha mieli, niin sulle kuin mullekin. Mulla on jo paha mieli. Mun on pakko olla paikalla, kun mun ensimmäinen lapsilapsi kastetaan. Ja musta piti tulla iso isä. Ja niin se vaan taas tämä elämän tuulimylly heittelee meikäläistä kanveesiin niin kuin jauhosäkki. Sanni kyllä muuttaa mieltään, jos me 3 lopetetaan riitely. Pitäisikö mun muka painaa villasella teidän pelehteminen? Eikä sulla olisi tärkeää päästä sinne ristiäisiin? Kyllähän mä valitsin jo sopivan solmionkin. Olisiko sussa niin paljon miestä, että taipuisit välirauhaan? Mussa on miestä, vaikka maailman rauhaa. No sittenhän me varmaan yritetään sietää toisiamme. Riidelkää vaikka loppuelämässä, kunhan mun ei tarvitse kuunnella. Senkö takia te pidätte ne kemut täällä? Joo. Sano Iirille kiitos, että suostuu. No, mut nyt on paikka ainakin valmiina. Mitäs tarvitteko jotain muuta esimerkiksi vaikka bowlimaljaa tai... Janne, ne on ristiästä, ei ryppeästä. Niin siis kastamaljaksi. No, meillä on jo sellainen. Mut sähän voisit hankkia mekon. Eiks toi mitään vähän outoa? Mennät säkin vetää kiltti päältä täällä? Ei, tarkoitin kastemekkoa. Vaikka toi mekossa riehuminen onkin sulle vissiin aika tuttua. Jane. Haluatko, että mä hoidan vai et? Onkohan toi mekon hankkiminen nyt ihan oikea duuni Jannelle? Vähän luottoa. Ei me keritä tehdä kaikkea. Sitä paitsi onko sinne väliin millainen se kolttu on? Niin. Nyt pitäisi vielä keksiä pojalle nimi. No mut se on keksitty jo. Janne, siitä ei tuu sonnia. Mitä vika siinä on? Jos sä nyt keskittyisit vaan siihen mekon hankkimiseen. Okei. Käy sekin. Ajoitko sä isä jo pois kaupungista? Vai päätitkö kävästä se sängyssä? Tai ehkä Ismo antoi sulle anteeksi. Te voitte jatkaa toistenne pettämistä. Kallehan voi toimia hyvin välikätenä niin kuin tähänkin asti. Älä sä vaivaa päätä soilla asioilla. En mä aiokaan. Te saatte riidellä ihan rauhassa. Meidän juhlia teette pilaa. No se on varmaan viimeinen asia, mitä me halutaan. Ja siksi me tehtiinkin sovinto. Meidän riidat ei saa pilata teidän tärkeitä päivää. No niin. Onhan teillä jotain järkeä sit päässä. Onko teillä jo kyyti sinne juhliin? Miten niin? No, voitais mennä yhdessä. Ei voida. Mä en edelleenkään halua teitä sinne. Mä en halua ottaa sitä riskiä, että te alatte taas riehumaan. Mennään. Sanne ei anna periksi. Se haluaa meitä sinne juhliin. Se tyttö on usein ärhäkämpi sanoissa kuin teoissa. Eli jos me vaan mennään sinne. Ei se kehtaa ajaa meitä pois sieltä. No voi. Kuules pikkunen, sulle pitäisi keksiä nimi. Muuten susta tulee pelkkä vauva. Se olisi varmaan aikuisena tosi kiitollinen siitä. Pitäisikö palaa siihen alkuperäiseen suunnitelmaan? Heikki Ismo Ilmari, kunnon suomalainen, semmoinen vahva nimi. Mut en mä halua, että tää muistuttaa mua aina faijasta ja siitä sotkusta. Mitä jos pelkkä Ilmo? Ei sekään ole mikään oikea nimi. Moi, onks täällä jengi kasassa? No niin, sait sä hommattu sen mekon? Tässä on. Hienoa. Lari, suostuisit se millään tulee kummiksi Kallen sijaan? Mut mä en oo perheenjäsen. Ja se nyt on vaan plussaa. Ja kuluthan sen vähän muutenkin kalustoon. No, kai mä sit suostun. Kiitti.
Mä tiesin, että suhun voi luottaa. Mut hei, näytä sitä mekkoa. Se on... tällainen. Onko tuo sun käsitys kastemekosta? No niissä kaikissa muissa oli jotain pitsiä ja röyhelöjä. Mitä homoa tosta olla tekemässä? Eikä se mitenkään pahalla sua kohtais. Onhan toi kieltämättä aika omaperäinen valinta. Joo. Ja itse asiassa mä painotin tänne selkään myös tämän muksun tulevan nimen, koska teiltä ei eronnut yhtään mitään. No, mikä se on? Eikö se ole hyvä? Onks tuolla kaikki valmiina? Joo. Ja sä tiedät nyt kaikki kuviot. Hei, ota vaan rauhassa. Nyt me takas sinne, niin mä ohjaan sitten papin paikalle. Okei, kiitos. Sori, mutta meillä on yksityistilaisuus. Kyllä me se tiedetään, kun me ollaan tulossa sinne. Joo, mutta te ette ole kutsuttu. No saa luvan olla. Tässä on joutunut tekemään aikamoisia myönnytyksiä näiden pippaloiden takia. Eihän ne ole ristiäiset eikä mitkään, jos sukulaiset ei ole paikalla. Ei tää voi mennä näin. Ari, kyse on mun ensimmäisestä lapsesta. Ja mun. Tää ei ole musta kiinni. Sanni. Sori. Tämä pieni lapsi on lahja. Rakastakaa häntä sillä samalla rakkaudella, millä rakastatte toisianne.